Tatu Österlund. 98. Veskari. Österi ja Össe. Viime kaudella Kajaani, sitä ennen Mikkelin Kissat ja sitä ennen ollut JJK:lla pelkästään. Pemari. Käsipunttu. Viitaniemi. Ronaldo, Messi, Virgil, Ramos ja maali Joe Hart. Tuomas Koppelomäki ja sen pallon rauhallisuus. Arnold Schwarzenegger. Fabien Barthez. Viime kauden tulin kesken pelin kentälle ja 88 minuutilla 1-1 vieraspelissä, niin torjuin pilkun ja saatiin piste sen mukaan. Simpsonit. Totuus. Pienempänä oli mahdollisuus olla kentällä tai maalissa ja oli vähän molemmissa ja sitten tajusin, että siellä maalissa ei täydykään jalalla niin paljon tehdä sen pallon kanssa, vaan saa hyppiä siihen pallon eteen ja musta tuntui, että mä oon siinä parempi kuin siinä itse niin potkimisessa ja tekniikassa, niin siihen sitten sille tielle jäätiin.